aarikko. Niin näköjään on. Nyt se varjosta käsiin. No niin. Näyttää mitä lyödään maa etään ja maa. Puulla pallaa ihan äkäällä. Oli korkea. Miksi et pysty zoomaamaan? Ei kun, ois kiva jos pystyis zoomaamaan. Kyllä. No niin, Teemu lyöpi. Lyöhän kunnolla. Meni huonoksi. Ei osaa lyödä. Onpa hauska. Eipä onnistu. Ei onnistu. Ei oo. Kohta on. Kohta. No niin. Sillekset. Yksui! Terveydeksi. Kaksikymmentäviisi minuuttia. On se pitkä. Kaikki 8 äänitetty. Sehän lähti. Minnekä se lähti?